alusta lähtien Raahen kaupunki on ollut äärimmäisen innokas tekemään yhteistyötä, äärimmäisen kiinnostunut siitä, mitä me tehdään, ja pyrkinyt ja onnistunut ennen kaikkea auttamaan meitä kaikessa mahdollisessa. Se on ollut tosi hienoa tehdä yhteistyötä kyllä raahelaisten kanssa. No, tämä on ollut kyllä superhelppo, että kaikki on ollut Raahessa aivan uskomattoman avuliaita, että teitä on niin kuin kaikki auttaa, kaikki järjestyy todella helposti, ja kun kaikki on vielä lähellä kuvauspaikat, niin siirtyminen menee vähän aikaa. Kuunneltiin, mitä Raahe meille kertoo, ja kirjoitettiin se osaksi meidän tarinaa. Huippujuttu, että pääsi tämmöiseen ennalta tuttuun elokuvaan mukaan. Mä oon pikkupoikana kahtellut sitä Susikoiraroita. En ole lukenut kirjoja, mutta elokuva on kyllä tuttuja. Tämä castingin suhteen, niin mä oon erittäin iloinen siitä, että kuinka huimia nuoria näyttelijöitä ja vanhempia näyttelijöitä me ollaan täältä löydetty tähän mukaan tähän elokuvaan. Että olen erittäin positiivisesti yllättynyt siitä. Tämä on mun eka elokuva, jossa mä oon näytellyt, mutta mä oon pienestä asti halunnut näytellä. No siis, mä en ollut ennen tätä kuullut edes sanaa Raahe. Mulla ei ollut mitään hajua, että mikä on Raahe. Mutta siis heti kun tulin tänne, niin siis kaikki nämä puutalot ja kaikki niin kuin jotenkin niin kuin näyttää tosi niin kuin kauniilta. Ja siis itse asun Espoossa, niin siellä on ihan hirveästi niin kuin kerrostaloja, työmaa ja tämmöistä kaikkea. Niin oli ihan mahtavaa tulla tänne Raaheen. Paljon hyviä paikkoja. Laadukkaita museoita ja kaikkea. Hienoja rakennuksia, kivoja rantoja ja kaikkea. No, mä päädyin tähän Susikoiraroi-elokuvaan koulun kautta. Haettiin harjoittelijoita tänne ja mä kävin sitten haastattelussa ja kiinnostuvat, että minä saattaisin olla sopiva tekijä tähän projektiin, ja paikka tuli. Ja mulla tehtävänä on ollut järjestelijän assistentti. Eli me valmistellaan paikkoja, tehdään pysäköintiohjeita, liikutellaan autoja, kalustoa. Musta jotenkin tuntuu, että kun tehdään täällä ja tullaan tänne tekemään, niin se on jotenkin hienoa, että saadaan käytettyä paikallisia ja saadaan ei pelkästään kameran taakse, vaan saadaan myös kameran eteen raahelaisia. No siis ihan mahtavaa, on ollut ihan superkivaa tämän työryhmän kanssa. Ja mun mielestä tämä poikkeaa muista sillä tavalla, että ei ole välttämättä niin jättiporukka kuin yleensä on ollut. Koiran silmin oikein viihtyisä kaupunki, ja varsinkin tuo meri on sellainen, mitä koirat ovat rakastaneet. Ja sitten omasta puolestani, niin mulla on tämmöinen, että mä oon niinku tavallaan covidin jälkeen ensimmäistä kertaa reissussa, ja tää on niinku ihanaa, semmoinen vapaus oikein, kun on päässyt tänne olemaan. Mahtava kaupunki.